Paras aika tehdä se asia, mitä et halua tehdä, on nyt. Joo. Huomenta vaan. Nyt on se aika, kun minä vihdoin teen näitä videoita, kun esiinnyn tässä ihan face to face sen kameran kanssa. Uskon, että se on saattaa olla vähän tehokkaampi tapa tehdä näitä, kun kävellä tuolla metsässä. En sitten tiedä, miten tässä tarvitaan vähän tämmöistä harjoittelua kyllä ehdottomasti, että saadaan se oikea asenne ja semmoinen mielentila siihen kohille. Mutta voitte kommentoida sitten, että onko tämmöinen videotyyppi parempi kuin se metsässä käveli, niin se vähän huvittaakin oikeastaan aina silloin tällöin. Joo. Mä lupasin, että mä teen positiivisesta ajattelusta ja semmoisesta huolettomasta elämäntyylistä videon, ja nyt tulisi siitä, ja ensimmäisenä pitää mainita näistä affirmaatioista. Eli ne on, mitä mä nyt käytän, ja se on sitä, että kerrotaan tarina siitä, että miten minun elämä on nyt. Se ei, niin kuin, fyysisestihän se ei ole nyt sillä tavalla, mutta kun sitä toistetaan tarpeeksi, niin sitä tulee totta. Eli mä kerron itselleni, miten mulla on asiat loistavasti. Mulla on kavereita, ystäviä, hyvä terveys, nämä tietysti mulla onkin. Ja on tulevaisuuden näkymiä ja kaikki niin kuin menee ihan loistavasti. Ja sitten kun mä itse uskon niihin asioihin, niin ne tapahtuu sitten paljon todennäköisemmin kuin että mä olisin siinä itsesäälissä, velvoisin siinä itsesäälissä ja mihinkä se semmoinen johtaa oikeastaan. Ei, itellä ei oikeastaan johtanut mihinkään. Mä kokeilin sitä pitkään. Se on helppo olla se uhri. Se on niin mukavaa, kun se on niin helppoa. Mut nyt kun me tiedostetaan se, että me eletään täällä ehkä joku 70-80 vuotta, niin miksi meidän pitäisi käyttää se aika murehtimiseen, kun me voitaisiin ihan hyvin käyttää se aika sen tekemiseen, mitä me halutaan. Ja siitä tässä on niinku oikeasti kysymys. Niin, no, mä vähän kirjoitin muistiinpanoja. Tässä nyt ei kovin paljon ole, mutta toivotaan, että nämä auttaa. Joo, eli affirmaatiot on, se ei ole valehtelua, kun sitä, siis sehän vaikuttaa siltä, että se on valehtelua, kun sanotaan asioita, mitkä ei ole nyt totta, mutta se on oikeastaan luomista, koska kun sä sanot niitä asioita, niin että sä myös vedät puoleeksi niitä asioita, koska sä käyttäydyt sillä tavalla, niin kuin sulla olisi niitä asioita, kuten olisi naisia vaikka, niin sä käyttäydyt ihan sitten tarpeeksi, toistat sitä itsellesi, että minulla on naisia, olen huoleton ja tämmöinen, niin tämmöistä toistat, niin siitä tulee totta sitten. Niin, eli tosiaan nämä on affirmaatiot, on mielikuvia, joita syötetään aivoihin. Kyllä. Joo. Niin. Miksi näitä affirmaatioita kannattaisi tehdä? Tai paremmin, miksi ei kannattaisi? Jos haluaa elää siinä todellisuudessa, joka on karu, niin sitten ei tietenkään kannata tehdä näitä. On varmasti ihmisiä, jotka ovat onnellisia siinä, mutta kun itse en ole, niin, tai en ollut,
siinä todellisuudessa onnellinen, niin nyt sitten pitää vähän huijata, että teen tästä todellisuudesta semmoisen, niin kuin aina olen halunnut sen olevan. Ja sitten olen huomannut, että se on tehnyt minusta paljon iloisemman ja onnellisemman ja vähemmän on huolta, vähemmän murheita. Ei ole masennusta, ei ole ahdistusta toisaalta. En ole tätä vielä kovin pitkään testannut, mutta kuitenkin. Mulla on ihan hyvä, jos yli viikon on mieliala koko ajan plussan puolella, niin siitä olen ihan iloinen. Se on hyvin hyvä saavutus minulta, sanotaanko näin. Niin, kritiikkiä sain myös, eli oli semmoista kritiikkiä, että jos minä käyttänyt välinpitämättömästi muita kohtaan, niin sitten se oikeastaan saa vaan ne käyttäytymään välinpitämättömästi minua kohtaan. Mutta siinä oli ilmeisesti tapahtunut väärin ymmärrys, koska todellisuudessa minä tarkoitan huolettomuutta. Eli huolettomuus. Ihmiset haluaa pois sieltä epämukavuusalueelta, missä he ovat koko ajan tässä todellisuudessa. Eli kun on kaikkea kiireitä ja on velvollisuuksia ihan tolkuttomasti, niin halutaan päästä näistä eroon. Ja minä olen se tyyppi, joka auttaa heitä pääsemään sinne mukavuusalueelle ja karkuun niistä huolista ja murheista. Siitä tässä on kysymys. Ei todellakaan välinpitämättömyydestä, vaikka välinpitämättömyys on kyllä erittäin tärkeä askel, mikä pitää ottaa. Koska jos sinä välität siitä, mitä ihmiset ajattelee sinusta, eli kun ne sanoo sulle loukkaa sua jollain tavalla, mikä ei niinku ole edes mitenkään rakentavaa, niin sitten sä otat sen ittees. Ja ei se niinku, minkään se ei johda semmonen. Että jos voisit vaan olla silleen, että joo, se on hienoa, se on mahtavaa, että sulla on tommonen näkemys. Se on ihan loistavaa. Mutta et ota sitä silleen omaksi näkemyksessä myös. Vaan kun sinä tiedät se itse, että minkälainen sinä oikeasti olet, niin sitä ei sitten horjuta. Sitä on se välinpitämättömyys, mitä mä siinä hain, kun puhuin viime videolla siitä. Eli kaikki lähtee siitä, että sä inspiroit muita olemaan huoleton, olemalla itse huoleton, jos sen näkee, että sä olet se ratkaisu, miten olla huoleton ja olla murheeton ja olla näitä hienoja asioita, niin se kiinnostaa ihmisiä ja sitten ne tulee siihen. Sulla on se asenne, että sä et tarvitse niiltä ihmisiltä mitään. Sä et niinku ole semmoinen vaativa tyyppi. Et niinku oikeastaan haluakaan. Koska sulla on jo se kaikki. Sä et halua, sulla on jo kaikki. Siinä on iso ero haluta tai että on, omistaa jo ne asiat. Siitä on myös kysymys siinä positiivisessa ajattelussa. Mutta. Minun mielestä tämä saattaakin olla jo ihan tässä tämmöinen pikainen paketti. Laittakaa siihen kommenttia, että mitenkä meni. Musta tuntuu, että meni ihan oikeastaan aika hyvin. Vähän yrittää se negatiivisuus puskea tuolta jostain korvan takaa. että se itsekritiikki, mitä tietysti on hyvä olla, mutta se ei saa voittaa sitä positiivista ajattelua.
No vähän oli tämmöstä käsillä huitomista, mutta... Ei katsonut sitten siinä. Tuossa on muuten ihan... laadukas peli. Suosittelen lämpimästä.